Joo, teen vielä kakkososan tuosta äskeisestä videosta. Eli tossa näkyy tää tekniikka, millä se huijaa ton selaimen sitten niinku väärälle sivulle, mikä esittää sitä S-Pankin sivua, niin tässä näkyy toi osoite sitten, joka sitten tulee tuonne osoiteriville, tulee tervetuloa S-Pankkiin, täyden palvelun pankkia. Mutta siellä on kuitenkin sitten tämä osoite, mikä ei ole S-Pankin osoite. Se huijaa tänne ja se näyttää ihan oikealta se sivu, että tää on jo aika taidokkaasti tehty tää, että se saa huijattua tämän näin. Mä sain tän etsittyä tän tekniikan tai tän sivuston, että mä kirjoitin suoraan ton osoitteen, mikä näkyy tuossa aikaisemmassa kuvassa, eli tämä mikä näkyy tuossa ylhäällä, niin sieltä paljastuu tää S-Pankin näköissivusto sitten, mikä sitten esittää tällaista S-Pankin sivua. Et siinä on siinähän se sanoi kyllä siinä tuossa äskeisessä videossa, että ei ole niinku turvallista yhteyttä käytä, ja sekin on sitten semmonen varoitusmerkki sitten. Niin kuin sanoin, niin minä en käytä enää selainta siis tietokoneella en maksa laskuja. Mutta jos maksatte, niin kattokaa sieltä osoiteriviltä ja sitten ominaisuudet siitä selaimen siitä koodi-ikkunasta, että meneekö se oikeasti S-Pankin sivulle. Sieltä sen näkee sitten näkee sen tästäkin, niin kuin tässä esimerkissä on. Niin. Eli siellä on nyt tuossa osoitteessa tommonen näköissivusto. Tää oikeastaan voisi S-Pankki tälle tehdä jotain tälle asialle, että estää tänne, kun se nyt on niin nykyään helppoa estää Suomesta niin kun selaimen menemään minnekään osoitteeseen, niin nythän se tämänkin voisi sitten sulkea tän osoitteen, niin ei tulisi sitten näitä ongelmia. Ihan oikeasti joku äkkinäinen ihminen voi painaa ja alkaa maksaa sellaista. Kiitos. Tää on niinku kakkososa tuohon äskeiseen.